ollaan vähän telttaretkellä luonnossa. Meillä on oikein kunnon teltta täällä pystyssä. Ja tuossa on meidän vesivarantoja mukana. Meillä on telttuli siinä. Ja sitten kun on semmoinen homma, että pitää säilyttää noita kylmätuotteita kylmässä, niin Oulos Satsumassa, katsokaa siihen, meillä on täällä jääkaappi. Sieltä sammalesta pilkistää, kuulkaa, maitopurkki. Hän pysyy siellä erittäin viileänä tuolla maassa. Ja aurinko paistaa toisesta suunnasta, niin oi. Satuin harhautumaan tällaiselle metsäkohdalle täällä samalla reissulla, niin täältä kuulkaa löytyy pikkuisen vanha rengas. Nimittäin kattokaa kuinka paljon kuulkaa on kerääntynyt sammalta tänne renkaan päälle. Niin, oi vitsi, ihan oikeesti. Minkähän auton rengas täältä löytyy? Aivan järkyttävästi on kuulkaa. Mikä ihme tämä renkaan historia oikeesti on, että tää on täällä. Voi jestas viekö. Kohta se kääntyy tosta. Murhaisia on. Minkähän rengas tuo? 185-74. Oishan se jännä, jos täällä renkaassa pysyis vielä ilmakin. Mutta hieno löytö. Hieno löytö, täytyy kyllä kerta kaikkiaan sanoa. Täältä kuulkaa, löytyy kaikennäköistä muutakin. Täällä on nimittäin... Täällä on kaikennäköistä purkumateriaalia täällä metsän siimeksessä. Tässä on ollut joku rakennus tässä aikaisemmin. Tuolla on nimittäin, kattokaa, hetekka. Tuossa on kiikku. Täällä on valtavan pitkä heinä, täällä on ihan järkyttävän paljon niin. On muuten järkyttävän paljon niin. Siis ihan oikeesti, että voin sanoa rehellisesti sanottu, että nyt näyttää aidon metsälöytö hetekan. Siis ihan järkyttävä. Tässä on ollut joku rakennus. Tossa on niin kuin savupiippua jäljellä seinää tuolla. Kierretään mitä kaikkea muuta täällä on. Tuolla on joku pönttö. Nää on kaikki sammalaiseen hautaantunut. Tää on kuulkaa aivan middle of the nowhere. Tässä on jotakin marjapuskia tässä. Mä kierrän tuolta toisen kautta tuon vähän lähemmäksi. Katsotaan, päästäänkö me siihen vähän lähemmäksi katsomaan. Me ollaan siis aika lailla metsän siimeksessä. Kuten huomaatte, siis tää on tällaista puolittaista metsää tässä. Mut ei olla kyllä missään. Siinä on joku autorengas kans. Tuolla on kuulkaa jotakin. Tuolla on se. Mitä ihmettä nämä oikeesti on? Joku iän vanha pölynimuri vissiin. Pisuaari tuo vai mikä tuo? Siinä on kuulkaa vanha. Onko tässä talo ollut vai mikä tässä on ollut? Sauna vai mikä tämä oikein on ollut? En tiedä. Jotakin rakennusta tuossa on niinku sortunut aivan järkyttävästi jotakin. Vaan hyvin on vaarallisen näköistä. Tuolla on jotakin ikkunalasia. Näyttää, että tuo on jonkun rakennelman ikkunalasia tuolta. Huhhuh. Sitten me värkättiin tommonen nokipannu keitossysteemi. Keitetään vähän sapuskaa vedessä. Tehtiin vanhoista tiilistä. Löydettiin tuollaisia vanhoja tiiliä, niin saadaan siinä vähän keiteltyä vettä ja meillä on aika makeet lieskat pannu ottaa kunnolla lämpöä. Se on toki ihan täynnä vettä, ettei tuo vaurioittua tuo pannu. Eiköhän se siitä meidän piritys. Mutta
Mä ehkä jossakin vaiheessa vielä vierailen tällä samalla paikalla myöhemmin, mutta nyt mä joudun valitettavasti poistumaan, koska muut puuhat kutsuu. Mutta jäätävän isot morotukset ja hei hei, koittakahan muistaa huilailla välillä.